Jos tää video saa 5 tykkäystä ennen tota noin, niin seuraavaa kuukautta. Seuraavaa kuukautta, eka päivä seuraavaa kuukautta. Mä pelaan Red Ballia ja mä tapaan kaikki ne bossit. Eli kaikki 5 bossia. Toi se, mikä se oli, joku niinku tällainen luontobossi, sit viidakkobossi, metallibossi, kuubossi ja luolabossi. Joo, eli luolabossi on vähän pelottava, mutta pelottavia se metallibossi. Siit tulee vaan semmoset männät. Dokisi tuossa, niin I don't have it. Okay, Dokisi, no funny, Dokisi, tada. It's my name, is this bad boy, is Dokisi, Okei, no joo, eli jos tää saa, niin me tehdään ne. Ja sit kun mä saan 1000 tilaajaa ja 10 miljoonaa katselukertaa shorteista ja joku 2000 katseluaikaa, niin sit mä saan rahaa, niin liketkää ja tilatkaa, liketkää! Jos teillä on dogis, niin ei sit pahalla sitä dogis-juttua, mut kello päälle ja jouskari!